Tänään jatkuu seikkailu. Retkikunta naparetkeilijät jatkaa suurta seikkailuaan Ruotsin erämaassa. Tarkoituksenamme oli löytää kadonneita aarteita. Edelleen etsimme Markon kadotettua nuoruutta ja menetettyjä aivosoluja. Päivä numero 3. Eikä kadotettuja aarteita vieläkään ole löytynyt. Retkikunta naparetkeilijät jatkaa huomenna etsintää. Toivottavasti huominen päivä tuottaa vihdoin tulosta. Päätän raporttini tähän. Viimeinen päivä. Vieläkään ei ole etsintä tuottanut tulosta. Katsotaan, onnistuuko vihdoin viimein tänään. Aiemmin näki